Elikkä Arto Lauri, sulla on niinku tällainen yksi mahdollinen teoria, että miten tämä niinku Fukushiman ydinvoimala-onnettomuus on saanut alkunsa. Haluaisitko kertoa sen? Joo, siinä on semmoinen systeemi, että 2008 niin ydinvoimateollisuuden tämä uraanituotanto muuttui energianegatiiviseksi. Ja 2007, 4 kuukauden välein tämä Venäjän Putin ilmoitti 3 kertaa, että Venäjä lakkaa tuottamasta uraania maailmalle, koska se on energianegatiivisesti kannattamatonta. Ja 2008 lopussa kävi niin, että Putin löi hanat tukkoon ja se poisti 70% maailman uraanituotantossa kerralla. Ja Euroopassa ei ymmärretty sitä, että Putin on puhunut niin vakavissa tätä systeemiä, ja siitä tuli semmoinen systeemi, että niin, nämä uraanin käyttäjät oli vain ihmiset, mistä tehdään uraania. Areva ilmoitti, että heillä on räjähtäneet Sellafield ja Super Phoenix ja Japanin syöttöreaktorit jäljitä valtavat määrät tätä START-sopimuksessa ylijäänyttä uraanipolttoainetta. Siinä oli vaan sellainen vika, että siinä oli 3,5% tätä uraani 235 ja 6% plutoniumia. Hengenvaarallinen aine. Mutta tämä atomianne sanoi, että ei mitään, että kyllä se käy ja hyväksytettiin se IAAlle. Ja sitten vetti valtava laivanlastillinen Japaniin sitä polttoainetta. Ja kaikki meni hyvin ensimmäinen vuoden, mutta 2009 ladattiin koneisiin, 2010-2011 tultaessa näitä ruvettiin ajamaan revisioihin näitä polttoaineella ladattuja reaktoreita. Ja siinä vaiheessa, kun niitä ruvettiin aukaisemaan niitä reaktoreita, niin huomattiin, että se tuli 3-kertainen määrä sitä jälkilämpöä, höyryä, valtavat määrät energiaa sieltä. Ja se ei mahtunut niihin alkuperäisiin driver- ja wet-well-tiloihin, missä se pitäisi normaalisti kuolentumaan. Ja sieltä ruvettiin ajamaan reaktoreita auki ja se puhalletti suoraan ilmaa. Ja siitä tuli sitten semmoinen reaktio, että näitä voimaloita ruvettiin aukaisemaan, revisio eteni, niin aina nousi Japanin yläpuolella oleva tämä ionisaatiotaso ylöspäin. Sitten tämä NATO ja IAEA, mikä kontrolloi tätä yläilmakehän ionisaatiota, niin sinne tuli hälytys, että Japanin päällä säteilytaso on noussut valtavan paljon. Ja sen jälkeen ruvettiin vetämään chemtrailderilla kauhean määrä sitä uraanipaskaa sinne alas, ettei se säteilytaso nousi ihan räjähtämispisteestä, ettei typpikehä räjähdä palaamaan. Se ei riittänyt. Siinä vaiheessa, kun huomattiin, että se ei riittänyt, sitä ajettiin 2,5 päivää sen jälkeen ennen Fukushimaa, niin ajettiin kiinalaisten ja venäläisten tietojen mukaan ajettiin haarpilla sinne. 1000 megawatin koneella ajettiin yläilmakehään valtavat määrät energiaa, mutta ne pöllö ei tajunnutkaan sitä, että sieltä ydinvoimalasta tuleva se ionisaatiopilvi, niin se toimii niin kuin rautanaulana maaruttaen kaiken se energia maaperään. Ja sieltä se meni sinne kallioperähän. Se energia, kun se oli muutaman päivän mennyt, tai 2,5 päivän mennyt, niin sitten tämä maaperässä olevana kvartsikiteet, niin ne on piazzoaktiivisia. Ne rupeavat värähtelemään. Ja kun se rupeaa värähtelemään se kallioperä, niin silloin se muutui epävakaksi. Eli se tektoninen sauma, mikä on siellä Japanin alla, niin alkoi liikkua. Ja sitten tapahtui semmoinen systeemi, että niin se tektoninen sauma laukesi, ja se synnytti sen hyökyaallon. Hyökyaalto tuli Fukushiman rantahan, katkasi sähkölinjat, ja sitten se teki sen homman, että se esti myöskin tämän reaktorista tulevan jälkilämmön, oli revisiossa silloin. Se sanottiinkin suoraan. Niin se jälkilämmön pumppamisen merehen, ja ne jouduivat ajamaan sitä suoraan eetteriin entistä enemmän. Sitten tuli semmoinen ilmiö, että kun kuumaa höyryä ruvettiin ajamaan ulospäin, niin se alkoi niin hengittämään. Ja se otti happia sinne sisälle, ja kun siinä tuli happia, niin tuli vetypalo. Ja ensin sieltä räjähti reaktori numero 1. Sitten kului vuorokauden pari verran, mitä siis sitten meni sitä aikaa, ja sitten räjähti tämä reaktori numero 3. Joo. Tässä vaiheessa tapahtui sitten semmoinen ilmiö, että kun se kallioperä oli tektonisesti niin kuin aktiivinen jo, ja sieltä tuli kolauksia, kun ne atomivoimalat räjähti. Sehän oli 0,5 kilometrin vatsas, mikä sieltä 300 läksi. No, se antoi kauhea sykli sinne alakertaan, ja kun tuli lisää voimaa, niin siellä tapahtui sitten semmoinen ilmiö, että siellä Japanin 2 kilometrin syvyydessä on tätä metaanikaasuklatrausta, mikä jäämuodossa oleva metaania. Ja se perustuu siihen painetasapainoon. Se on hyvin herkkä tasapaino. Se on 2 asteen lämpötila, missä se juuri pysyy kasassa. Tuli isku sinne, ja siellä on ne reaktorin alla, kun ne neutronivuot oli vuosikymmeniä mennyt, niin se on porannut, säteilyerosoinut valtavan kauheat tunnelit sinne. Joka reaktori alla on sellainen putki suora sinne. Niin. No sinne putkehen tapahtui sitten sillä lailla, että se 4-reaktorin alla oleva metaaniklatraatti jää, niin se muuttui 160, tämä on Niels Axel Mörnerin niin esittämä
oppi, minkä mukaan mä tässä nyt etenin tässä hommassa, niin se muuttuu se metaaniklatraatti 168 kertaa tilavammaksi. Räjähtää ihan hetkessä. Ja se tulee aivan kosmisella nopeudella siihen säteilyerosion räjäyttämähän putkeen. Löi sen nelosreaktori, mikä oli pysäksissä, missä ei ollut uraania, missä. Kaikki ihmetteli, miksi se räjähti. Sen kuvia ei näytetty ikään koskaan missä, eikä kerrottu, mitä se tapahtui. Ja mä olen nähnyt kuvaa, missä 14 metrin paksu se betoniseinämä on räjähtänyt. Sieltä on niin kuin suora tullut leka sieltä maasisältä. Se metaaniklatraatti tuli kosmisella nopeudella, löi se niin kuin tikin liekki, semmoinen sinisen kilometrin korkuisen liekki sieltä suoraan sieltä reaktorin läpi. Ja siinä tapahtui sitten sillä lailla, että 15 minuuttia se löi sen puolen kilometrin levyssä sen väylä sieltä läpi. Noiden voimaloiden alle, kato suoraan joka ainuvan päätä. Ja kakkosreaktori, mikä oli sitten seuraavana vuorossa, niin 15 minuuttia tästä, kun se kolmonen lensi ilmaa, niin sitten se löi vaurioita siihen kakkosreaktoriin. Ja sitten räjähti kakkosreaktorikin päälle. Ja se koko ketju meni niin kuin tällä systeemillä. Ja nyt on semmoinen systeemi, että joka ainoa maapallolla, missä ollaan esimerkiksi niin Olkiluodossa, niin siellä on joka puolella on noin 600 metrin syvyydessä, niin alkaa tämä epävakaa metaaniklatraatti, ja se on noin kilometripaksuinen aine siellä. Ja Saksa, mikä tajusi tämä homma ensimmäinen, ja annoi heti paniikkihälytyksen, heilo sammumattomat reaktorit, heti 9 reaktoria alas, katsotaan, että saadaan niiden sammumaan, kokeili sitä, ja ne tajusivat sitä systeemiä, että niitä ei missään tapauksessa siinä voida käyttää, ja siellä on se metaaniklatraatti holvannut se systeemi, se alkaa räjähtelemään ne reaktorit. Joo. Sitten siellä on mennyt Amerikassa 10 reaktoria, Kanadassa, sieltä on mennyt Ranskassa tällä hetkellä, kun savuttaa 2 reaktoria. Nyt on joka puolella maailma tämä sama ongelman kanssa. Mulla on sellainen kysymys, että kertoisit sä, että mikä on HAARP? HAARP on käytännössä mikroaaltouuni, mikä lähettää niin kuin mikroaaltotaajuuksia. Tämä oli se nyt alte 3 MHz, semmoista samaa mitä meidän mikroaaltouunissa on, kato. HAARPin perusidea on aika yksinkertainen, eli se on niin kuin mikroaaltouuni aukasto ovi seljällä, se ajetaan kaikki eetteriin. Se on semmoinen antennijärjestelmä, se on 3 kilometriä kertaa 3 kilometriä kokoinen semmoinen antennijärjestelmä, missä saadaan semmoisia erilaisia keilasuuntimia aikaiseksi. Okei, ja mistä sitä niin kuin ohjaillaan? Se on suoraan siis lähin on Norjassa, NATO-alaisuudessa. Niitä on Jenkeissä, niitä on pari kappaletta ja sitten on Venäjällä on 2-3 kappaletta. Niitä on niin kuin maailmassa, Saksassa muistaakseni on 1, niitä on pisin pitki siellä. Ja HAARPin tarkoitus on yksinkertaisesti semmoinen systeemi, että sillä saadaan esimerkiksi, jos meillä on ydinvoimalla tulee säteilyonissota pilvi, ja se uhkaa jonkun kaupungin päälle mennä, niin siitä HAARPilla voidaan kuumentaa se yläilmakehän 10 kilometrin korkeuden 1200-1500, jolloin se hajotetaan se ionisaatioplasma. Ja siellä pystytään myöskin ohjaamaan sitten näitä ionisaatiopilviä, että mihin ne menee, kun ne uhkailla suurempi kaupunki. Joo. Ja sitten HAARPilla pystytään myöskin tekemään tarvittaessa keinotekoisia sateita. Joo. Sillä voidaan esimerkiksi Fukushiman aikana, niin sanoit, että siellä oli 2-3 päivää satoi koko ajan, kun HAARP teki keinotekoista sadetta, se puhdistaa se ilmakehä, se ionisaatio alaspäin. Joo. Ja sitten kontrolloidaan näitä suihkuvirtauksia ja kaikki tämmöisiä systeemeitä, eli siihen liittyy. Mutta HAARPin tehtävä on juuri nimenomaan se ikään kuin manualisoida sitä, mitä sentrailauksella. Se on vahvistaa sentrailauksen toimintaa. Joo, mutta mikä se käytännössä, minkälainen laite se on? Onko se niinku... Se on radiolähetin siis. Se on radiolähetin. Ja onko se jossain tuolla ylhäällä niinku kertaa, onko se vähän niin kuin satelliitti? Ei, se on maanperässä. Eli esimerkiksi Alaskahan tehtiin, amerikkalaiset tekivät siellä valtavan kauhi tämmöinen kaasukenttä, mikä koko se kaasukentän kaikki energiat niin valjastetaan muistaakseni 1000 megawatin HAARPin käyttämiseen. Ahaa, okei. Eli se vaatii hirvittävän kauheat energiamäärät ja ne on yleensäkin semmoisia, siis aivan järjettömän kauheita lähettynyt. Tämä tuli, puhutaan semmoisesta käsitteestä kuin venäläinen tikka, kun ne ensimmäisen kerran tuossa Virorannikossa rupesivat tekemään näitä systeemejä. Ja mä olen nähnyt niin sitä, se oli Jimissä, kun näytettiin, kun selitettiin sitä, että ensimmäisen kerran ruvettiin näitä säämanipuloituja näitä tekemään. Eli se on puhdas sotalaite. Just. Ja kuka tämän laitteen on niin kuin kehittänyt? Sitä on sanottu, että se perustuu jo aikanaan, Tesla on kehitellyt näitä ensimmäisiä alkeita sinne systeemiin. Aivan. Keinotekoinen, ukkonenhallinta. Sanoitte, että nyt esimerkiksi amerikkalaiset manipuloivat sillä, esimerkiksi pystytään pyörämyrskyn suuntimia muuttamaan. Ja sanoitte, että esimerkiksi tämä mikä hyökkäsi tänne amerikkalaisen pyörämyrskyn, että se oli niin ikään kuin venäläiset, kiinalaiset olisivat hyökännyt sääaseella Amerikan kimppuun. Ja Amerikka teki omia HAARPia torjuakseen tätä systeemiä. Ja nythän puhutaan, että Suomeenkin ollaan jo HAARP-hommalla johonkin Kilpisjärvellä. Ahaa, eli HAARP ei ole siis, se ei ole niinku yksi niinku laite, vielä olemassa vaan yksi kappale, vaan niinku eri mailla on oma.
tällainen HAARP-järjestelmä. Se on ase. Se on nimenomaan semmoinen ase, mistä suunnitellaan sitä, että ikään kuin korvaa jossain vaiheessa ydinpommi, eli ase, mitä voidaan käyttää, vaikka ei ole sotatilakaan. Aivan. Jenkit esimerkiksi tällä hetkellä ne ryöstää naapurimailta HAARPilla esimerkiksi satepisteitä. Just. Ja pystyykö tällä HAARPilla, niin pystyykö sillä aiheuttamaan esimerkiksi maanjäristyksiä? Joo, siis tää on niinku ihan, siis just niin kuin sanoisin, Fukushimassa tapahtui juuri tämä oleellinen, että HAARPilla tehtiin se maanjäristys. Ja se on kiinalaiset ja venäläiset sanovat, että he mittasivat 2,5 vuorokautta ennen kuin sieltä alkoi maa liikkumaan niistä HAARP-pommitusta. Ja sitä on täällä netissä paljon sanottu, että Jenkki hyökkäsivät niin silmittömästi suoraan Japanin vasta sen takia, että Japani ei suostunut johonkin valuuttajärjestelmähän mukaan. Aivan. Mutta tämä nimenomaan, mikä siinä on, mikä tässä mun jutussa on niin se pointti, niin on juuri se nimenomaan, että HAARPia käytettiin käskystä torjuaksesi sitä kohonnutta säteilyonisaatiota. Aivan. Elikkä huomakka tosta, eli siinä on juuri tämmöinen tulkintaero, ja pojat ei niin tajunnut tätä systeemiä, eli kokonaisuudessa se, esimerkiksi tämä ilmakehän muuttuminen rautanaoloksi säteilyonisaatiosta, se muuttui semmoiseksi, että se on pari henkäys semmoista ilman, niin sä kuolet siihen. Se polttaa sut keuhkot. Mä olen ollut Olkiluodossa näkemässä, kun satapäiset lintuparvet tulevat ydinvoimalan päälle ja vetävät siihen poistosavupipun päälle ja purtavat savuavina koppuroina siihen pihalle. Joo. Vartijat tulee noukkimaan pois, alkaa koskea, että ne on radioaktiivisia. Aivan. Selvä. Se on näin konkreettinen. Joo. Okei, no kiitoksia. Joo.